nyt me mennään hurhurille! Hurhurille! Hei hurhur, anna diippi analyysi kahvin keittämisestä. Ok, eli tässä meillä löytyy Fonghengfong Mokka Master. Sillä voi keittää mustaa kahvia sekä oikeastaan ihan mitä tahansa kahvia, koska se riippuu, et mitä kahvia sinne laittaa. Johtuu vähän mitä keksii niin kuin siihen asiaan. Otetaan täältä tää homehtunut kahvipussi ensin pois, koska mä en juo kahvia. Mä en juo, laitetaan se roskiin. Mut se analyysi tulee kohta, mä vaan ensin nyt laitan tän tulemaan, niin sitten mulla on helpompi kertoa teille. Kahdenlaisia pusseja. Meillä on isoja ja sitten on liian pieniä. Kannattaa ottaa tämmönen liian pieni, niin siinä säästää vähän rahaa. Se menee tonne. Ja sitten tänne laitetaan vähän juhlamokkaa. Okei, okay, sitten pitää varmistaa, että tippolukko on tulee pois päältä. Otatko sä kahvia? Mä otan kahvia. Joo, kun mä en kato ota. Mä ajattelin, että eikö mä ihan turhaa tätä kahvia. Nyt tulee se analyysi. Elikkä kun tuo sähkövirta saa tuon lämmittimen tuolla toimimaan tuolla sisällä, niin saa tuon veden vissiin höyrystymään. Eikö sakki? Joo. Joo, sitten se menee tuota yllätä tuota reittiä pitkin tänne. Ja sitten se tipahtaa tuonne kahvipurujen päälle. Sitten ne kahvinpurut antaa sille sitä niinku kahvin makua siihen veteen. Ja sitten vesi valluu täältä tuota kahvipannuun. Näin joo. En huomannutkaan, että olitte siinä. Pyydin tässä vain kuivunutta tilliä pöydältä. Mä hajusinkin, että koska jos tää on kahvilla hurhurilla, niin sitähän mun pitää itsekin juo kahvia. Nyt koska sitä kahvia ei ole kuin yhden kuppiin, vaan niin molemmat saa vähän. Kyllä kelpaa. Ei ole maitoa, joten pistänkö sokeria? Joo. Oho. Koska sokeri on epäterveellistä, niin pitää musta laittaa vähän myös vitamiinia. Sitä on vitamiinitabletit. Kyllä kelpaa. Pitää tännekin. Anna analyysi. Tää haisee semmoselle niinku... Jaffa-keksi. Kyllä. Tää... Jaffa-keksi. Tää on kato appelsiini. Siis tää on epäironisesti vaan jaffakeksi. Nyt me ollaan siis selvitetty, miten jaffakeksiä tehdään. Jep. Herra okay, kysymys kuuluu, maistuuko tää jaffakeksille? Jos tää maistuu jaffakeksille, niin mä voin tiedä, että on miljoonia. Tai ainakin kymppi. Tai ainakin miljoonia. On kuuma. Ota hetki. Ei ole liian kuuma. Oho. Joo, mulla vähän tuota, vähän meni kahvia ohitse. Mä en, mun keho hylkii. Jos mä juon kofeiinia, niin mulla tulee ripuli. Mutta nyt maistetaan. Ei tää kyllä kahville maistu. Ei yhtään, ei maistu yhtään kahville. Vähän semmonen jaffanen maku. Tää on yllät, siis okei, okay, mä en tykkää niinku kahvin mausta, mutta tätä mä voisin ehkä juua. Jos ei olisi muuta tarjolla. Vähän joku semmonen, no hyi, semmonen oikein makea kahakao, jossa on jotakin... Tää no okei, okay, tää maistuu kahville, jossa on vitamiinitabletti. Mutta tää ei maistu enää kahville. Joka on ihan positiivista mun mielestä. Milloin VKKV? Tätä ei kysytäkään multa kuin 5 kertaa päivässä, mutta tuota... Torstaina. Miten voi ottaa 2 tablettia 3 kertaa päivässä? Ei pysty. Ei mahdollista. Onko elämä simulaatio? Yksi päivä. Eräs nainen tuli tuossa kadulla vastaan ja se kertoi, että elämä on väreilyä. Eli se ei ole simulaatiota, mutta se on väreilyä. Huomaatko, mua stressaa tää Guene aika paljon. Jussi Kalle pelaa pasianssia. Oi. Noniin. Kato nyt, ennen kuin teet mitään, niin kato, tossa on musta vitonen ja tossa on punainen kutonen. Huh? Niin ne pystyy ottaa kaikki sinne. Damn, kato. Wow. Me hävittiin pasianssissa, joten nyt hurhuri leikkaa mun hiukset.
Nähden aina tekee kuitenkin. Joo. Siis alun perin Arsin piti leikata mun hiukset. Joo, no Arsinkin ihan paska leikkaa mun hiuksia. Mä oon nimittäin käynyt koulutuksen tää. Mä oon legit, mä oon parin. Oi. Siis mieti, että mä voin visualisoida, että sä oot istunut tässä vessassa. Niin. Joo, vähän pitää saa tonne väliin. Pelottaa vähän. Mutta onneksi sua ei, koska sä luotat siihen, että mä ammattelen. Mä en luota yhtään tähän. Joo. Yksi vaan katoaa. Kyllä! Kyllä kelpaa. Seuraavan kerran, kun mä meen parturiin, niin ne kysyy taas, että mitä vittua sä oot tehnyt sun hiuksille. Miksi tää näyttää tältä? Mikä tän movin nimi on? Tän. Niin. Mä kutsun tätä nimellä Hasgumo. Kyllä kelpaa. Okei, Jusu, teeks mitä? Sun ei pidä vettää näitä hiuksia tälleen, koska sit sä näytät niinku siltä, että sulla ei oo hiuksia tällä puolella. Niin mulla on hiuksia sillä puolella. Eiks se on aika hyvä? Se on ihan hyvä nyt. Mä otin, oota, täällä on tämmönen klöntti. Onko se tässä? Hetkinen. Häviskö se? Joo, sä korjasit se. Mä korjasin se vahingossa. Kyllä. Eikö aika hyvä? Tosi hyvä. Ihan siis niinku käytännössä mestariteos. Aika hyvä. Se on valmis. Siinä on todisteet kalju nyt. Joo, nyt pitää saada nämä kaikki karvot tänne. Täällä on nimittäin näitä... Kattokaa mun kättä. Koita saada kaikki tähän nyt. Mä lupaan sulle, sä tuut löytää Jusun hiuskarvoja seuraavat 4 kuukautta. Kyllä löytyy. Sitten kun mä aina löydän, niin mä sanon, kyllä löytyy. Kyllä löytyy. Sulla on noi housut ja nuo. Juu. Oletko ottaa siihenkin, kun se semmonen pyyhkeä? Niin, tähän ois. Otapa siinä. Eiks ne jollain hiusten puhaltimella suikkuttele näitä aina pois? Ei, visio! Tarjouksia otetaan vastaan. Jussikallen hiukset. Löytyy aika paljonkin. Tuo valkana näyttää hilsettä. Hilsettä? Se ei oo pölyä. Se on sokeria. Mut tiiäksä kun miettii, niin tää hurhurleikkaa hiukset on ihan hyvä, kun hiukset kasvaa takaisin, kun tää ois voinut olla vaikka, et hurhurleikkaa korvan. Ja se ei sit tuu takaisin. Hetkinen, mikä? Tässä on tämmönen. Se kuuluu. Tää on hyvä. Täällä on vähän, täältä pitäis vähän siistiä, mutta sä voit tehdä sen sitten ite. Ole hyvä. Kattokaa, mä leikkasin mun pikkuveljen hiukset. Hot vai not? Äänestä alaa. 27% ei. Mitä? Mitä? Hetkinen. Ei oo mahdollista. Ei oo laillista. Okei. Nyt kun kattoo, niin on tää kyllä aika härski täältä. Täältä pitäis vähän tehdä semmonen tasaus. Näin, ja toi raja on vähän tommonen, se on aika selvä, mut se on aika, se on muodikas. Miten soitetaan Gucci Gang? Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Spend 10 racks on a new chain. My bitch love to cocaine. Sitten en muista sanojaa.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Spent on racks on a new chain.